Onhan teillekin tuttu tilanne, jossa elokuvan ystävä mieluusti kokisi elokuvaelämyksen, muttei syystä tai toisesta poistuisi kotisohvaltaan. On ehkä jalka kipeä tai pää. Elokuvan puuttuessa elokuvan ystävän ja katselukumppaninkin fiilingille käy jokseenkin näin. Se menee rikki. Yksinkertainen ratkaisu elokuvan ystävällä on tällöin saunavisio. Saunavision kautta elokuvan ystävä voi tilata haluamansa vuokraelokuvat televisioonsa sohvaltaan poistumatta. Hänellä on käytössään koko SF Anytime-elokuvavuokraamon runsas valikoima hassunhauskoista komediailoitteluista, romanttisista tunteista ja toiminnan täytteisistä vauhtiseikkailuista aina puistattaviin kauhukuvaelmiin. Elokuvan saa suoraan televisioon, ei enää jonottelua videovuokraamossa eikä riitelyä siitä, kuka rainan palauttaa. Jo pysyy elokuvan ystävän fiilinki leffan tasolla. Saunavisio.